No niin, tytöt. Ootteko valmiita lähtemään elämänne seikkailulle? Päin kestää, että ihan oikeesti tapahtuu. Let's go. Hello, hello ja ihan superhyvää torstaipäivän iltaa kaikille. Tiedättekö te, mua jännittää niin paljon. Mä oon lähdössä mun kahden ystävän Sofian ja Lindan kanssa roadripille mun elämän ekaa kertaa. Mä en oo varmaan niinku ikinä tehnyt mitään näin siistiä. Tai ehkä oo, mutta ainakin mulla on tällä hetkellä tosi semmonen tiedättekö te, jännittynyt fiilis. Idana on siis nyt ajaa, nyt on 8. päivä kesäkuuta. Niin 8-11. päivä kesäkuuta on tarkoitus ajaa ympäri Suomea ja mennä kaikkiaan, missä ei ole käyty. Mua vähän jännittää, koska mä en ole ikinä ollut roadripillä. Ja en mä tiedä, mä haluaisin nähdä poroja, mutta mä en yhtään tiedä, niin mitä tässä tulee. Eli siis me ollaan menossa Lappiin. Jee! Yeah. Meidän roadrip-autonamme toimii Honda Civic vuodelta 2006. Me nyt jätettiin tää meidän auto jollekin tämmöselle tankkauspaikalle, mutta hälläkös väliä. Hauska juttu sinänsä, me ollaan ehitty Turusta vielä mihinkään. Me ollaan oltu matkassa 10 minuuttia ja ensimmäinen huoltoasemapysähdys on jo käsin kosketeltavissa. Mä ostin itselleni munkin ja mä oon niin onnellinen. Tää on niin hyvää. Mä voisin elää tällä. Mä nollasin itteni totaalisesti. Juu, niin teit. Vaikka mä en halunnut mitään muuta kuin tarjoilla sulle kahvia. Ja mä halusin itse ottaa omat kahvinsa. Mut toi on ehkä vielä ihan hyvä. Ja matka jatkuu. Siis mä oon niin nyt jo luovuttanut kaikista mahdollisista aikatauluasioista tämän reissusuhteen. Tytöt on nyt jossain vessassa, tuolla vaihtaa tampoon ja käy pissalla, ties mitä. Me ollaan 2 tuntia myöhässä meidän alkuperäisestä aikataulusta. Aa, nyt te sitten suvaitsitte tulla. Ensimmäinen pysähdys varsinaisen matkan aloituksen jälkeen on nyt tässä. Meillä ei ole oikeastaan mitään haju, missä me ollaan ja tämän piti olla moottori kautta pikatie, mutta en tiedä kyllä, että mikä on. Tai et siis me ollaan jollain tämmöisellä pienellä syrjäisellä tiellä. Mä en tiedä, ollaanko me Sofia eksytty? Ei olla. Eli sulla on niinku vainu? Sääennustus on nyt sit semmonen, että täällä on vähän kosteahko ilma ja vähän vilpoinen. Sataa, kuten kuulette. Ei se oo mitään sadetta, se on mun pissaa. Pakko oli vähän pysähtyä jalottelemaan, koska Sofia ajaa, niin sen täytyy olla freshi. Mut tosiasiassa hän istuu auton päällä. Tampere saavutettu, täällä ollaan, fiilis hyvä 10. Kello on 2:12, eli varttia yli 2 yöllä. Mikä teillä on fiilis, työt? Tosi hyvä, tosi aivan hyvä. Aivan mahtavaa. Jaksaaks kuski vielä ajaa? Jaksaa. Joo, hyvä, koska meidän suunnitelmiin kuuluu se, että me ajetaan tästä vielä tuuriin tänään. Sinne on joku about, ehkä 2 tunnin matka. Mut niin, siis mennään tuuriin yöksi huomenna sinne kyläkauppaan. Moikkaa vähän Vesakeskistä. Vitsi, mä haluan senkaan kuvan. Vitsi, mäkin haluan. Mä voisin ottaa noi vaikka M-kokosen lihapullat muusilla, mut ilman tuota puolukahilloa ja niitä rehuja. Yes. Onnistuuko tällä kertaa? Nyt onnistuu, eikä niin kuin aikaisemmin kävi kahville. On käynyt silleen, että Boeliuksen poika on joutunut helvettiin 16-vuotiaana. Me ollaan nimittäin Helvetinjärven kansallispuistossa täällä. Tie oli kyllä pitkä ja kivinen, voi sanoa, me ajettiin varmaan 18 kilometriä tän helvettiin. Mut täällä ollaan, voi ainakin sanoa, että on käyty. Helvetin portteja ei saa auki.
Hyvää huomenta. Päivä 2 starttaa käyntiin nyt. Me joskus abouttia rollaan 5 aikaan. Ehkä vähän jälkeen, mitä kello oli. Mä en ihan varma. No, joka tapauksessa joskus tosi aikaisin aamulla tultiin erään motellin pihaan. Missä me ollaan nyt? Alavudella. Juteltiin hetken aikaa tässä autossa ja kaikki nukahtivat. Me ei päästy ikinä siinä motelliin, herättiin hikisenä täältä autosta ja oltiin silleen pakko päästä suihkuun. Ja sit me löydettiin täältä Alavudelta semmonen kuntolutra. Semmonen kuntohalli. Päästiin sinne suihkuun, siellä oli ihanaa henkilökuntaa ja isot peukut heille. Kelattiin, että nyt käydään tuurissa, koska me ollaan tosi lähellä Tuurin kyläkauppaa, niin käydään siellä. Sit otetaan joku motellihuone, mennään nukkumaan ja sitten taas virkeinä. Ei tää reissu ollut missään välissä tarkoitus olla mikään tietysti unireissu. Nyt mennään vähän laihoilla yöunilla, mutta se on ihan ok. Täällä ollaan. Siitä on tullut vähän semmonen ylennäppä, että Tuure ja tytöt lähtee Tornioon, mut Vesa on kuulemma täällä. Linda äsken kysyi joltain naismyyjältäni. Siinä on joku semmonen charmi, tiettäks? Pakko sanoa, että toi onnenkenkä oli kyllä pieni pettymys. Mä luulin, että se on semmonen hieno keltainen, mut se on tommonen paskankultainen. Tää on niinku neitsyt matka, mä en oo ikinä ennen ollut täällä. Joo, otetaan ostoskori. Rahaa palaa. Kieltämättä aika monesta vastoinkäymisestä ja tyrmäävästä vastauksesta siitä, että ei löydy mitään motellihuonetta, hotellihuonetta tai mökkiä, niin me vihdoin saatiin se tosta aika läheltä. Mikä se joku jurkka vai kauhean jokin? Mä en oo ihan varma, mut johonkin tonne aika lähelle tunnin ajomatkan päässä, niin ajetaan sinne, mennään sinne yöksi ja hyvä fiilis, nyt shoppaillaan. Siis asia, mitä mä en vaan niinku ikinä pysty ymmärtämään, näitä fidget spinnereitä. Voit sä Linda ihan vaan mun mieliksi koittaa näitä laseja? Oi vitsi, mikä muija. Mä eilen sanoin mun Snapissa, että mä oon tulossa Tuurin kyläkauppaan. Ja ihan sika paljon teitä on ollut täällä, ihan sika moni on tullut moikkaamaan. Ja se on ollut tosi kivaa, koska en mä hirveän usein käy missään täällä. Ja harva täältä varmaan lähtee johonkin Meet & Greeteihin, esimerkiksi Helsinkiin tai muutenkin pääkaupunkiseuduille, niin teitä on ihan sikakiva nähdä. Siis tää on oikeesti niin perus. Joka kerta, kun mä oon joidenkin tyttöjen kanssa, me ollaan semmosessa mestassa, missä on meikkejä, niin me ollaan tässä samalla osastolla varmaan niinku 400 vuotta. Tuure, mitä sä teet? Mä aloin kans vähän testailemaan näitä erilaisia huulituotteita, koska no, mä kerran oon täällä tyttöjen kanssa meikkipuolella, niin tää oli ehkä mun lemppari nyt tää kaikista tummin. Sofia. Mä en tiedä nyt, että onks tää ihan ok. Noutaja tuli. Siis mua ärsyttää, mä oon jotenkin nyt jo alkanut kyllästyä tähän vaaleiseen väriin. Kumpa sais nopeasti jotain vaihtelua? No mut voi helää tuuteli sentään, kun tuli suoraan niinku kun salamaa iskusta uusi tukka. Anteeksi nyt vaan kaikille, mut mulla on ihan pakko sanoa, että tää Tuurin kyläkauppa on niinku ehkä vähän jopa pieni pettymys. Ei kai siinä. Oli tää ihan kuitenkin sille näkemisen arvoinen kokemus. Ja sit me lähdetään meidän mökille, mikä me saatiin, ja mennään nukkuun. Hyvästi kyläkauppa. Ja Vesa Keskinen seuraavaan tapaamiseen menee varmasti jonkun verran aikaa. Hyvää. Mä en tiedä, mitä mun pitäis sanoa. Huomenta varmaan, siis kello on 5 ja mä oon nukkunut varmaan 4 tuntia. Siis sen jälkeen, kun me lähdettiin sieltä Tuurista, niin me ajettiin semmoselle parkkipaikalle ja oltiin silleen, että hei, nukutaanko hetki? No, kaikki muut on nukkunut sen hetken, joku pari tuntia. Mä oon nukkunut tässä 4 tuntia. Linda ja Sofia on käynyt kahvilla ja vähän suunnitellut, että mitä tehdään ja kierrelyä ja vähän kattellut paikkoja. Niin minä olen täällä, kuinka oikein onnessa ei nukkunut tyynyjä keskellä. Käy se näinkin. Me ollaan nyt menossa meidän mökille ja tosi kivaa, tosi hyvä fiilis, koska täällä on ihan super lämmin. Kurikka, onks teillä jotain ämpäät? Ei moottoripyörää. Kurikka on siis tämmönen mukava maalaiskylä. Tulee ihan hyvät fiilikset, kun tänne tulee. Me ollaan nyt siis niinku ihan oikeasti Kurikan keskustassa. Täällä ei oo niinku yhtään mitään. Tätä sanotaan kirkoksi. Me ollaan perillä, tytöt! Jee, nukkumaan!
Siis oh my god, te ette edes taju kuinka onnellisia me ollaan tällä hetkellä. Meillä on oma mökki omassa rauhassa järven rannalla. Vitsi, et on oikeesti hyvä fiilis. Niinku luonnon helmassa linnut laulaa. Suora näköyhteys järvelle. Me kelattiin, että me haetaan tosta lähikaupasta ehkä illalla jotain makkaraa ja grillataan ja tälleen. Siis me ostettiin ihan sika paljon ruokaa ja tänään on tarkoitus syödä grillimakkaraa ja sitten tällaisia herkkusia, niin kietoa niiden ympärille pekoni ja laittaa sinne tuorejuustoa ja kaikkea muut kivaa. Mä en kestä, koska... Siis mitä sä etit nyt? Niin siis mä en kestä, koska mä en muista milloin viimeksi mä oon syönyt oikein tietysti kunnon grilliruokaa. Okei, no siis mä ja Allu käydään silleen säännöllisin väliä ja aion grillaamassa kuin pari makkaraa ja sit me ollaan silleen... Nam, mut ikinä, tai ainakaan pitkä aikaa en oo niinku näin, tiiätsä, silleen niinku tosissani tehnyt grilliruokaa. Siis oh my god. Tää on niinku taidetta. Mä ehden jo niinku hetki aikaa uneksiin siitä, että päästään tonne laavulle, järven rannalle grillaamaan, mut niinku jengi on täällä vallannut nää kaikki grillialueet. Sit mä ootin silleen, hei kauan teillä menee noin, me ajateltiin oltais koko ilta. Mä oon silleen, okei, kiva. Mut me ostettiin sit tämmönen kertakäyttögrilli. En oo ennen käyttänyt, mut toivottavasti se toimii. Ja tiedätkö te mitä? Mulla on täällä vieraana Jurvan YouTube-feimi Dita. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. Ei mitään ihmeellistä. Siis mä en kestä, miten niinku ihminen voi oikeasti asua täällä. Kun mä tulin tänne, mä olin silleen, mä näin eka hikisen pizzerian, sit jonkun yhden kaupan, ja tää asuu täällä. Tää on ihan paras. Mä arvostan sun mielipidettä ja kunnioitusta sun rakasta kotikaupunkia Jurvaa kohtaan. Mä aletaan nyt grillaamaan ja ditaan tässä meidän kanssa ja pidetään kivaa. Woo! Mulle ei tullut tästä hirveän nyt hyvä fiilis. Kyllä se siitä kohtaa. Syty rakas. Hyvä minä. Mun blondit palaa ihan just. Tiettästä, kun mä oikeasti välillä silleen pyhitän kokonaisia hetkiä, monia tunteja miettien sitä, että Tuure, mikset sä ikinä voi onnistua? Niin kuin tääkin asia, tän grillaamisen olisi voinut hoitaa varmaan 10 miljoonaa kertaa paremmalla tavalla ja niitä vaihtoehtoja olisi ollut varmaan 100. Mut en mä keksinyt niistä yhtään, joten tää nyt meni tälleen. Niiden kuulema tarvii olla vaan harmaita, niin sit se pelittää. Ja kyllä se vähän saa hisää. Toivottavasti tää nyt tästä lähtis nousuun tää juttu. Makkarat on nyt valmiita. Osas tuli vähän mustia, mutta ei se haittaa. Ja nyt mä aletaan tekemään näitä ihania herkkusieni pekoni asioita. Dita lähti äsken käymään mopoautolla sen himassa hakemassa Jodan. Mä olin vaan silleen, oh my god, Joda on niin ihana, siis se on Dita koira. Ja sit se oli silleen, että mä voin kyllä hakea se, jos sä haluut. Sit mä olin vaan silleen oikeesti. Ja Joda tulee tänne ihan just, mä oon ihan sika fiiliksissä. Linda heräs just unten mailta. Mulla on oikeesti niinku ehkä ekaa kertaa. Tai ei nyt ehkä ekaa kertaa, mutta... No, joka tapauksessa. Mulla on tällä hetkellä ihan super hyvä kesäfiilis. Mikä ihanaa! Moi! Kulta pieni! Joda! Kato mikä täällä on! Onko se makkara? Niin, kuka joo? Ei, kato nyt. Et sä halua tulla tänne? Me ollaan vihdoin edetty ja päästy siihen pisteeseen, että kaikki on valmista ja ruoan syömisen voi aloittaa. Siis mä en nyt niinku tiedä mitään muuta kuin sen, että tää keskustelu alkoi minusta jostain mun kysymyksestäni. Siis mä jos sä et kestä vastausta. Mä kysyin Sofialta. Siis oikeesti ihan ketä vaan tekis sen. En mäkään. Mä siis kysyin Sofialta, että pystyisikö hän syömään minun lemmikkikoirani minun silmieni edessä, kun minut on sidottu penkkiin ja mä itken ja huudan, että lopeta. Niin Sofia sanoi, että joo, mä varmaan paistaisin ja maustaisin sen. Sä unohdit sanoa 5 miljoonaa. Sofia sai siitä 5 miljoonaa euroa, niin hän sanoi, että hän tekisi sen. Ja samoin hän tekisi myös Lindan kissalle Minnille. No ei nyt ole mitään ihmeellistä. Niin, ja sä sanoit, että sä voisi syödä ihmisen käden ja paistaisin.
5 miljoonasta kyllä. Siis... Jos mä söisin sun koiran, sun kissan ja hänen kätensä, mulla olisi 15 miljoonaa. Ja sit te olette täällä saatana itkemässä joku vitun karvasen paskan takia. Kun mä olisin tuolla saatana vittu mun 15 miljoonan kanssa. Siis... Mä en vaan kestää sitä. Mulla ei ole sanoja. Ja nyt tää nainen vielä lisäsi, että hän olisi ollut myös valmis syömään hänen entisen kaninsa Fifin. 5 miljoonasta eurosta. Noiden äskeisten keskustelujen jälkeen me päätettiin vähän lähteä ehostamaan tunnelmaa. Täällä on nimittäin semmonen niinku poljettava vene, missä kaksi ihmistä polkee venettä ja sitä ohjataan ja se liikkuu eteenpäin. Mä en oo ikinä testannut sellaista, joten me halutaan nyt lähteä tuota kokeilemaan sellaista. Sofia lähti hakemaan sisältä jotain tollaista pyyhettä, jotain vastaavaa, koska siinä oli penkit märät, niin me kuivataan ne ja lähdetään sinne. Täällä on ilmeisesti joku ongelma. Siis tää vene on täynnä vettä. Niin. Tää on menoa, hei nyt. Ja Linda reppu selkää. Tule. Goal. Friendship goals oikeesti. No, minä ja Dita jatketaan. Mitäs tää nyt tänne sun tähän? Siis miksi tää menee nyt päin tätä laituria? Oota, peruutetaan. Me ei päästä täältä käytännössä enää takas. Päästään. Haluatko sä takasin tän jo? Ei, mulla nyt on mikään kiire. Vaikka tytöt ei ihan hirveesti tässä tykänny, Linda ja Sofia, siis Dita on täällä ihan messissä, niin mun mielestä on tosi hauskaa. Meillä on vaan yksi pieni ongelma. Kyllä pyörii koko ajan ympyrää. Miten me päästään tuonne rantaan? Ei mitään hajua. Toivottavasti tää selvii. Mä luotan Ditaan, koska se sanoi, että aina on rantaan päästy, niin mä tuudittaudun nyt siihen. Ongelma alkaa pikkuhiljaa selkenemään. Täytyy vaan hypätä tonne. Hei, mitä mä nyt teen? Hei nyt, apua. Hei, yritä tulla tänne. Polkuveneestä turvallisesti selvitty maihin. Dita lähti hetki sitten sen ihanan jodakoiran kanssa ja me ollaan nyt menossa nukkumaan, koska huomenna lähdetään ajamaan Vaasan kautta Ouluun ja sieltä sitten vähän ylemmäs, koska mä haluan nähdä ne porot. Se on niinku, mun on pakko nähdä ne.